hyvää alkanutta viikkoa kaikille ja tervetuloa tänne HJK:n tiedotustilaisuuteen, jossa julkaistaan 2 uutta pelaajasopimusta. Eli meillä on täällä tänään paikalla päävalmentaja Mika Lehkosuo, uusi hyökkääjä japanilainen Mike Havenar ja uusi maalivahti ruotsalainen Daniel Öhlund. Aloitetaan Banan kommenteilla uusista pelaajista. Eli Havenar on tehnyt tässä viime vuosina kovia maalimääriä Hollannin pääsarjassa ja pelannut myös La Ligassa. Millainen vahvistus hän on HJK:lle? Joo, totta kai erittäin hyvä, koska muutenhan hän ei tässä istuisi. Havenar on näyttänyt, Mike on näyttänyt tasonsa lähivuosina kovemmissa sarjoissa kuin Veikkausliiga ja on myöskin ehkä vähän erilainen pelaaja mitä HJK:lla. Sen korkean tason lisäksi voisi ajatella, että tällainen pelaajatyyppi on vähän erilainen, eli tietysti mä tunnen itseni aika pieneksi tässä kahden pitkän miehen välissä, ja Mike tuo meille kyllä sinne vastustajan maalin eteen, miksei erikoistilanteisiin myöskin niin kuin pituuden kautta ja ulottuvana pelaajan niin kuin erilaisia elementtejä, ehkä mitä ei ole lähivuosina HJK:ssa ollut, ja se on mun mielestä erittäin mielenkiintoinen asia valmentajan näkökulmasta. Daniel Öhrlund on pelannut käytännössä lähes koko uransa pohjoismaisissa huippuseuroissa. Millainen lisä hän on HJK:han? Käsittääkseni taustalla on ainakin kova suositus Ville Wallenilta. Joo, se HJK:lla on useammankin henkilön ryhmä, joka paljon on tehnyt töitä muun muassa näiden kahden herran niin kuin tänne saamiseksi. Ja tietysti maalivahtiasioissa Ville Wallen, meidän maalivahtivalmentaja, on se, jolla on eniten tietysti osaamista, ammattiosaamista maalivahti liittyviin asioihin, ja kyllä hän on paljon tai useita maalivahteja tässä kevään talven mittaan ei ole vielä kevät ehkä tullut, mutta talven mittaan katsonut ja Daniel Öhrlund istuu tässä vieressä sen takia, että hän on oman tasonsa Pohjoismaissa, niin kuin sanoit, huippuseuroissa näyttänyt, on kuitenkin erittäin hyvässä hapessa yhä ei mitenkään uran niin kuin loppu vielä lähesty, vaan tuo erittäin hyvän lisän meidän maalivahtiosastolle. Pitää muistaa, meillä on yksi hyvä maalivahti joukkueessa, Saku-Pekka Salgren, joka pystyy pelaamaan sillä tasolla, millä HJK pelaa Veikkausliigassa, europeleissä, muissakin kapeissa. Ja me tarvitaan ilman muuta 2 veskaria. Daniel täydentää meidän maalivahtiosaston. Ja ehkä hyvä kombinaatio. Nyt meillä on vähän kokeneempi maalivahti ja vähän nuorempi maalivahti. Ja mä luulen, että tämä yhdistelmä kautta niin on erittäin turvallista lähteä kautta kohti. Yes, Mike, for the last years you have played in Netherlands and in La Liga in Spain, and now you're in Helsinki. What brought you in Helsinki for play to HJK? I really like to thank this club for bringing me back into Europe. I had some visa problems at my old team, and it was very difficult for me to get back in Europe. But yes, this team helped me with my visa, and I'm very happy to be here, and I hope I could be a big help for this team to win another championship. Yes. Daniel, you have a long career in Nordic top clubs behind. What are your goals for this season in HJK? My goals is, like it's been in every club I play, it's to try to win the league and try to come up in Europe and play against the top clubs out there. It's fantastic to have the opportunity again to do those things. Joo, niin kuin sanoin, seurassa on useita henkilöitä, jotka on tehnyt pitkän talven töitä sen eteen, meidän ulkomaalaisvahvistuksien eteen, että on löydetty sopivat, ja se prosessi on sit loppupeleissä tuottanut heidät tänne, erilaisia vaihtoehtoja käyty läpi, ja en halua sen kummempaa
muihin yksityiskohtiin mennä muuta kuin, että tässä on monen ihmisen tulos ehkä takana tässä seurassa ei mulla oikeastaan siihen sen kummempaa. About the club, I don't know so very much. I know it's been winning the league a couple of years and doing well in Europe. And Finnish football, the most I know of Finnish football is like we always met them with AIK in preseason games. It was tough football. It was physical football. But I know the football going forward everywhere. So the Finnish football is no worse than anyone else. It's the same. It's the same level in Scandinavia now, I think. So I think that the football is getting better and better everywhere. So the Finnish league is probably the same as the Norwegian and the Swedish league. Mike. So, I've heard that this club called Klubi. It's called Klubi. Yes. Yeah. It's won the Finnish league in a lot of times in a row. And we've got Champions League 4 rounds in August, I think. And big players like Lehmann played here. So yeah, that's what I know of this club.